Olipa rankka koulupäivä. No, kyllä kaikesta selviää. Mut mitäs mä tekisin? Kukaan ei voinut olla. No, eikö mä vien tän refoita vaikka läksyt? Tai no, en mä nyt välttis heti tee läksyjä. Mä vaikka jatkan piirtämistä. Noin. No, ihan kivahan siitä tuli. No, välipalkaan ei tekis pahaa. Toi ovi vähän jumissa. Moi. Ai hei, Rosa. Tai no, Roosa. Otatko välipalaa? Joo. No, mä oon vielä koneella. Sisään. Hei Roosa, olethan tehnyt läksyt? No, en vielä. No, pitäisikö tehdä vai tuliko teille läksyä vai pitääkö ne tehdä huomiseksi vai miten? No, ei niitä tarvitse tehdä huomiseksi. Mutta toi lukuläksy, täytyy varmaan lukea, se täytyy tehdä huomiseksi. Ai jaa, no lue sitten vaikka illalla, mutta alpa pystyä yövaatteet päälle ja pesemään hampaita, koska kohta menee nukkumaan. Joo. No, mä alan nukkumaan. Päiväpeitto pois. Noin. Ai niin, valot. Tietokonepäivä tekee vähän liikkoja. Meniköhän Roosa ja nukkumaan? No, ei ainakaan kuulu ääniä, niin varmaan. Minunkin olisi varmaan hyvä sammuttaa valot. Noin. Menet itsekin nukkumaan. Mitä? Kuka koputtaa tähän aikaan illasta?